soittaa ja soittakaa mä oikein kovasti. Miten Marata se kihisee? Hyvä! Mahtavaa! Ja sit kaikki lähdetään mukaan! Kapuloiden vuoro. Miten me saadaan oikein kolina soolon? Hyvä! Kuulostaako hyvältä? Ai että, hei ja sit lähdetään kaikki taas. Tiki tarvat kipassa, hännän päällä rinnissä, kuka soittaa soolon? Hei, me kantelee soittajat, soitetaan me soolon. Antaa oikein kuulua. Niin.